Okei, nyt mä esittelen teille tämän viikon meal prepit. Broidit. Siis kattokaa kuin hyvän näköistä. Tästä löytyy täytettyä perunoita, kanalla, ranchelia jollain. Tässä on tämmönen kanariisisetti. Tässä on pihviä ja thai-tyylinen salaatti. Tässä on proteiinipannareita. Tässä on kalakeittoa. Ja siis näitä jokasta on joku 3. Niin sit mä pärjään koko viikon. Koska siis nykyään mä seuraan paljon tarkemmin mitä mä syön, koska mulla on niinku selkeä treeniohjelma ja ruokaohjelma. Eka kertaa mun elämässä mä haluaisin olla silleen oikeesti, tiiätsä niinku vitun, tiiätsä ripped, semmonen. Vittu mä kuulostan titsuun. Te tiedätte mitä meinaa. Ehkä mun on pakko vaan nyt testaa. Pikku testi, ottaa siitä vähän tollain. Anteeksi, mut mitä helkkaria? Vitsi, toi oli hyvä. Mä nauttii mun ruuan, kattoo jotain kivaa Netflixistä. Vähän pitäis tehdä vielä duunia. Me suunnitellaan tällä hetkellä vitulleen kesä- ja kevätmallistoa. Ja mä oon ihan sika haipeis. Nyt tulee niinku hyviä juttuja. Tiedätkö, on paljon juttuja, mitä niinku... Mä en malta odottaa, että mä pääsen näyttää teille. Ja mä oon innoissaan, että mulla on nyt tää YouTube tai silleen, että mä haluaisin niinku dokumentoida paljon enemmän kaikkea, mitä mä teen täällä päivät pitkin. Musta tuntuu silleen, että on kumminkin kaikki kiinnostavaa, tai sille engin kiinnostaa, niin vittuuks mä selittelen, bro?